Moikka! Mun nimi on Gisela Jussila ja mä opiskelen ekaa vuotta liiketalouden Tradenomics. Syksyllä suuntaudun myyntiin ja markkinointiin ja tarkemmin vielä markkinointiin. Mä haen myyntiakatemiaa sen takia, että haluan päästä kehittämään myynnin ja markkinoinnin taitoja nimenomaan käytännön projekteissa. Mua kiinnostaa erityisesti markkinointi ja toivon, että pääsen toimimaan sen parissa. Sitten mun kiinnostuksen kohteita on esimerkiksi sisällöntuotanto, asiakassuhteiden rakentaminen ja markkinointikampanjoiden suunnittelu, mutta on tosi avoimin mielin oppimaan uutta ja nimenomaan halunkin oppia mahdollisimman paljon. Sitten sen lisäksi haluan päästä kehittämään tiimityötaitoja ja projektinhallintataitoja. Mulla on työkokemusta useamman vuoden ajalta eläinkaupasta, missä on päässyt tekemään tietenkin asiakaspalvelua tosi paljon ja kohtaa erilaisia asiakkaita, mutta sitten sen lisäksi myös päivittämään yrityksen sosiaalisen median kanavia ja suunnittelemaan erilaisia tapahtumia. Mun työkavereilta mä oon saanut tosi hyvää palautetta mun tiimityötaidoista, siitä, että mun kanssa on kiva tehdä töitä ja otan tosi hyvin vastaan uusia työntekijöitä. Esihenkilöltä mä oon saanut positiivista palautetta siitä, miten reippaasti ja rohkeasti mä kohtaan asiakkaan. Opinnoissa on ollut tosi motivoitunut ja mulla on tosi kova halu kehittää itseäni ja oppia uutta. Mun vahvuuksia on esimerkiksi kirjoittaminen, luova ideointi ja sellainen ongelmanratkaisukyky. Ryhmätöissä yleensä on se, joka heittelee ideoita ja tarvittaessa otan sellaisen niin sanotun johtajan roolin, jotta sitten päästään siihen yhteiseen tavoitteeseen. Mä tartun tosi innolla haasteisiin, en pelkää esiintymistä tai uusiin tilanteisiin joutumista ja viihdyn tosi hyvin ihmisten parissa, nautin keskusteluista. Mun ystävät monesti mulle sanookin, että mun kanssa voi keskustella ihan mistä tahansa, vaikka pienistä kivistä. Mä oon motivoitunut, innokas ja valmis kehittymään markkinoinnin ammattilaiseksi. Kiitos, että katsoitte videoni. Toivottavasti nähdään Myyntiakatemiassa. Moikka!